Urstfartta, niin menee ihan vitu. Pitää käydä lähen. Olin lähellä, en saanut silloin kakkausta. Tämä on kesti. Mitä? Ihan helvetisti porukka. Tuo menee. Oi Jeesus. Rokea tonne A. Tääkö C:lle istumaan johonkin pituun taloon medikin takia viereen, kun täällä on vihollisia. Lähimailla, että toisella puolella mappi. Ai ummara! Ai vittu! Käänny saatana. Jumaa, tuu. Ai